No niin, Arvon Energiajuoma päiväkirja tiistai-päivää tässä 17. maaliskuuta mennään matkalla Tampereelta kotiin päin. Siellä menomatkalla Tampereelle aamusta niin tuli hörpättyä pari energiajuomaa. Rockstarin Tropical Guava oli aika makean makuinen. Edin Blueberry oli mustikkaisen sokerinen. Sitten siellä tuli tehtyä päivätöitä, käyttöä pelailemassa säpää ja katsomassa Kärppien U20 pudotuspeliottelu. Mutta nyt tässä matkalla kotiin päin ja pieni breikki ja nyt olisi kokeilussa Edin Hydrated Blue Raspberry energiajuoma. Ja tässä nyt mitään varsinaista erityistä nesteytyksen tarvetta ole, mutta testataanpas tämä, että kuinka mustikkaiselta maistuu. Tuoksu ainakin on aika voimakas.